Ja siellä päästään sitten Nuken pariin, eli Sukukalleuden pikkaamaan mappiin ja ne päättää aloittaa Tero-puolella. Ehkä se kaikista ilmiselvin päätös, mutta niin se. Sieltä lähdetään kuitenkin tulee nopeasti tonne A-saitille ja siitä saadaankin 3 kaveria alas heti A-saitilta ja Choppa ja Evilstats jää kahdestaan tähän retakein ja Evilstatsillakin 1 HP jäljellä. Nappaa sit kumminkin Jesteriini vielä mukaan. Choppa ja Evilstatsi vastaa JPT ja RKKP. IP nappaa ensimmäisen 1 HP-kaverin siitä ja nyt on aika paha crossfire tossa, että Choppa täytyy aika lailla tehdä töitä, että tän voittaa vielä. Kittejäkään ei löydy, niin aikaa ei loputtomiin ole ja JP tuolla pienellä hiiklailulla voittaa ton rundi. Ja Sukukalleudet sen avulla voittaa ensimmäisen pistoolikierroksen. Tykät lähtee tässä varmaan ekoomaan. Ei mitään ostoa, ne on ainakaan vielä täysekolla, eli varmaan jonkinlainen stäkki tai pusku sieltä tulee. Lähdetään 5 pelaajaa tonne Aalle. Sinne tää hyökkäyskin kohdistuu. Siitä saadaan ensimmäinen Tero pois, mutta sen jälkeen saadaan 3 pelaajaa Sukukalleudelle saa tiputettua sinne Aalle ja saa saitin haltuun ja pommin kiinni ja se rundi on aika lailla taputeltu. Choppa ja Pnuki kahdestaan noiden pistooleiden kanssa ei varmaan ihan hirveästi onnistu samaan aikaiseksi tässä vaiheessa. JP vielä tiputtaa Chopan tonne Heaveniin tuolla mäkkärillä ja ottaa rahat siitä. Pnuki nyt saattaa muutama saada tästä exitteinä kun loveja on ja ottaa sitä 2 ja kuolee itse pommille niinku RKKPkin ja Jesteriini ainoa joka jää henkiin tolta rundilla. Sitten saa Ykätkin ostorundi. Ja mäkkäri vielä löytyy ja siitä mennään nopeasti venttiin. Pientä hämmennystä tähänkin erään. Kuitenkin basso tänne B:lle on mennyt jo aikaisemmin ja nappaa tuolla Legolasson tuolta B-saitilta. Kuitenkin Secretia sieltä mennään pommin kanssa, 3 pelaajaa pääsee sitten alas ja 4 menee perässä. Basso kuitenkin tiedetään, että siellä alhaalta löytyy, että ja sieltä ykköseltä löytyykin. Saa sit ensimmäisen, mut muut pääsee läpi. Kääntämään kuitenkin sieltä päästään nyt tonne venttiin ja sillä tavalla rundia lähdetään viemään eteenpäin. JP ottaa sitä Evilstatsia ja Basso treidaa ja 2 vastaan 4 tilanne RKKP ja Jesteriini. 204 vastaan pommi kuitenkin löytyy heiltä, että vielä on mahdollisuudet viedä tää minne vaan. Lähtee takaisin Secretistä ylös. Kuitenkin pihalta ottaa Pnuki molemmat alas ja Ykät voittaa ensimmäisen asekierroksen. Joutuu puolesta Sukukalleet ekoomaan. Sieltä tullaan nopeasti tosta
sinkulta läpi ja venttiin. Yritetään päästä, mutta Nuki siinä auttaa kiinni. JP ottaa nätin Dessu-hedun tohon pihalle, mutta Choppa tiputtaa samalla Jesterinin rampille ja haastaa sitten vielä RKKP ja ottaa toisen räkin tauluun tähän rundille. Eiles tosta löytyy vielä Vingun kulmasta, puskee sit läpi. Ei ihan saa siitä hengiltä, ei vielä statsia, mutta lähellä käy. JP saa ton yhden aseen tuota säästöä ja vissiin yrittää sitä säästää. Minuutti on pitkä aika säästää tuota asetta. Tietysti jos Ykän pelaajat ei lähde puskemaan, niin voi hyvinkin saada tää yhden aseen säästettyä. Ei se nyt lähetä turhaa hakemaan, niin kyllä ton M4 kun JP saa säästettyä. Ei lähde mitään riskeeraamaan. Saa nähdä, lähteekö tosta, lähtee sukupolvet ostamaan toi M4, mikä säästettiin ja 2 AK:ta ja parit mäkkärit sinne saadaan. Ei mikään täydellinen osto, mutta kyllä tosta pitäisi tulosta saada aikaiseksi. Aulaan mennään 4 pelaajalla ja siitä Allunaita tiputtaa RKPn tonne huttiin. Passo tänne Secrettiin kääntänyt. Pihalla tosiaan ei oo ketään, että ei sieltä mitään tuu löytämään. Radio nyt on 3 pelaajaa asennoitunut, mut Soppa siellä on vastassa. Jos Soppa tosta 1 tai 2 saa, niin voi rundi olla aika vaikea, mutta jos se nopeasti tosta saadaan pois, niin voi rundi olla ihan eri. Soppa ottaa sit just sen 1, Legolas treidaa. Ei vielä sitä, että se kuitenkin jo alhaalla on. Niin kuin Passokin. Allunaatio vielä ton Hevenin tosta ottaa kiinni, mutta Legolas ja Jestein lähtee takas aulaa. JP sieltä tulee ja haastaa tuon löytää Pnuki, mutta Pnuki voittaa ton dueli. Jesterin ja Legolas vielä 2 tuolla aulassa. – 12 sekuntia, niin säästöhommia. Tietysti muilla ei varmaan ihan hirveästi rahaa oo. Sieltä jonkinlainen puolikas osto tulee. Uskoisin, että on 2 aseen ympärillä jotain mäkkäreitä ostetaan. Kaksi mäkkäriä sieltä ainakin ostettiin ja JP vielä jos jotain ostaa tuohon mukaan. Dessu ja kamat. Lähdetään tonne rampille. Perinteinen ramppipusku. Hieman yllätetään sit Choppa naatti kourassa ja saada ramppi helposti haltuun. Kuinkin Basso täällä on aina alas nopeasti kääntänyt, mut
JP sen nopeasti sit hakee pois. Koko B-saitti hallussa ja pommi siihen keskelle saittia kiinni. Ei sitä sitten varmaan yllätetään selkäpäin ja voittaa kumminkin toi duelin, kun lähtee vähän RKK:lla röpöttämään. 3 vastaan 4 retake. Legolas nappaa Pnukin ja Kidi tiputtaa Allunaatio. Ja Jesterini vielä viimeistelee rundin tappamalla Everstatsia. Sukulat tasoittaa tän mapin 3-3. Kumminkin sieltä löytyy vielä Ykiltä sen verran rahaa, että osto tähän rundiin saadaan. Aula on taas rampille päin sijoittautunut muutamia pelaajia, 3 pelaajia siellä aulassa. Radion puolella sinne lähdetään taas puskemaan. Soppa samassa positiossa kuin viimeksi. Nappaa sitten ensimmäisen, ottaa vielä toisen ja Pnuki tulee auttamaan ja nappaa vielä 3, mut JP tuolla Molotovilla sen viimeistelee. Legolassa nappaa Sopan, mut passa täältä B:ltä taas löytyy ja nappaa Legolasson. Nyt tässä pyöritäänkin sitten ympyrää ja ajoitukset suosi Eilessiä ja Eilessi saa passon. Pommi menee kiinni ja Evilstats ja Allunaatio 2 Eilessiä vastaan. Ampuu sitä ilmeisesti, en tiedä osuuko jonkun seinän kautta vai miten toi ei muka tappanut, mutta ei tuolla avikan luodella Evilstatsia saa ja Evilstatsia ampuu päähän ja lähden rundi Ykillä. Ja spottaa Everstassa pihalta JP, silloin päätä spottaa vielä toisen pelaajan. Pihalle ei ole hetken nyt tultu, että tässä on eka rundi, kun pihaa lähdetään työstämään. Tai pistooliraundilla sieltä tietysti alas mennä. Tai seuraavana ei ollut pistoolilla mentiin aalle. Joo, sieltä pihalta otetaan nopeasti takapakki ja bassukin tonne Secrettiin tullut. Rampilta käy muutamassa kanssa kokeilemassa, mutta sieltäkin otetaan takapakki aika nopeasti. Legolas tiputtaa tähän CT-ventille Pnukiin ja sit lähdetään tonne A-saitille puskemaan. Allunaatio kumminkin tästä saitilla saa ensimmäisen, mut se treilataan nopeasti pois ja Heaveninkin statsi tippahtaa. Jälkeen toi A-saitti onkin ihan auki ja 4-2 vastaan tätä pitäisi pystyä holdaamaan. Basso ottaisit ensimmäisen, mutta näyttää vähän siltä, että tuossa himmaillaan siihen tahtiin, että säästäks tää rundi menee. Ja kyllä, siellä lähdetään säästämään tuota AK tai M4.
4-4 Tsukolle taas tasoittaa. Tässä on tuolta pihalta tulemaan. Nyt sieltä ei löydy muuta kuin tuolta Karaken kulmasta yksi. Evilstatsi sieltä löytyy Maini kattomassa. Siihen tippuu suoraan tähtäimen Legolassa ja Evilstatsi helpon frakin sitä saa. RKK koittaa tuosta hutin päältä nukia saada, mutta Basso siitä piikkaa samalla se ove ja siitä tippuu toinenkin pelaaja. JP spottaa tuonne Karage Evilstatsi, mutta ei sitä hengiltä saa. Ja Allunaatio tiputtaa hutista Eilessin, kun ei Eilessin ihan hereillä tohon spottiin oo. JP treidataan kanssa pihalta pois ja sitten onkin Jesteriin enää yksi. Jesteri varmaan koittaa tätä taas seivata, mutta nyt en tiedä antaako mahdollisuutta. Siitä molemmat spottaa toisensa, molemmilla vähän molotovi kädessä. Ja sen lähtee kumminkin kokeilemaan tätä rundia. Allunaatio saitin takaa kuitenkin löytyy. Ja Jesteriin tipahtaa siihen Allunaation luotiin. Sieltä voidaan sukukallet kyllä tästä ekoomaan. Rahaa löytyy vaan 2 kaverilta. Lähdetään tuon ramppirykää, perinteinen ekotaktiikka. Nopeasti ottaa choppa-backia fiksusti siitä tästä rampin kulmalla odottelee. Saa sitä ensimmäisen. Toiselle kumminkin tipahtaa, kun vähän lähtee repetyslinjalle. RKP käy tuolta Heavenistä ottaa yhden. Heavenistä kuitenkin saa plänttien tosta nopeasti pois. JP koittaa tulla hakemaan, mutta Allunaatio on tullut auttamaan, niin joutuu sitä backkäämään. Taas Allunaatio ottaa sitä plänttien pois, kun sitä ei saada suojattua. Ja JVT Kid ja RKV jää yksin tohon. Tai 2 tohon tilanteeseen. Nyt en tiedä onko on Allunaatio hereillä, että sitä ovesta tultiin sille puolelle. Ja Basso tiputtaa vielä saitille RKKP ja Ykille 6. rundi. Saa kumminkin molemmat täysoston tähän 11 rundille. 1 Galil ja Ämpäri löytyy tietty molemmilta puolelta. Ämpäri CT-puolelta ja Galili Tero-puolelta. Aulaa ollaan kaikilla pelaajilla taas menty. Pihalla ei ole löydy taaskaan ketään. Basso tuttuun tapaan tuolla B-saitilla pyöriskelee. Rampille tosta varmaan lähdetään koittamaan, kun tosta päästään tulemaan ja 3. Sitten pääsee rampilta läpi menemään ja Evistä sitten tullut pihalta selkää. Nappaa sitä helpot 2 fraggia siellä. JP kumminkin Allunaation tosta radiosta nappaa. Sen jälkeen ottaa pienet damaget naatista, mutta 4 vastaan 3. RKP on tänne Heaveniin kiertänyt. Aalla ei tietenkään ketään nyt enää oo. Se voi hyvinkin olla, että pääsee tuolta yllättämään.
Tietysti nyt toi savu paljastaa sijainnin. Mut kumminkin se savusta ei porattua saada. Sen jälkeen JP tosta ottaa Evilstatsin kun porailee tohon savuihin. Savusta löytyy tietysti yksi pelaaja vielä. Nappaa sitä RKP. Ottaa kiinni. Basso nappaa samalta Jesteriini ja Basso vastaa JP. JP paljastaa positio. Basso ei ihan... Tais pitää askeleen vai pitikö? Ei aika kyllä millään riitä enää purkamaan. Lähellä se kävi mut ei saa Basso tuota rundia kumminkaan hoidettu. Sitten on halfin viimeinen rundi. Mikä paras raha ei ykillä oo. Avikka M4 ja sen jälkeen löytyykin pistoole ja haulikko. Tällä Aalle oikein voimalla. Nuki nappaa molemmat tällä 5-7. Yksi siitä savusta vielä löytyy ja pingulta Allunaatio spottaa yhden. JVkin tulee tuohon saitelle vauhilla ja nappaa sinne ventille tuon Allunaatio. Sen jälkeen Heavenistä nämä molemmat pistoolit koittaa ja saada jotain aikaiseksi. Evilstats vielä uspilla dinkkaa tohon tuon yhden. Eikä mukaan JP spotannut. Spottas siitä, mutta ei tajunnut ihan heti ja siitä se kostautui oman kaverin hengen. Pommi ei olla saatu kiinni vielä, niin se voi koittua ongelmaksi. JP vielä tiputtaa sopan tonne Heaveniin ja Legolassa tuohon savuun vielä Evilstatsinkin saa. 6 halfi. Kyllä tässä vaiheessa ehkä suosii kumminkin sukukalleuksi, koska Nuke nyt CT-painotteinen mappi kuitenkin on. Sitten Ykät ottaa tuohon heti CT alkuun timeouti, tai anteeksi Teron alkuun timeouti. Ja siitä timeout saadaan päätökseen ja pistoolirundi alkaa maisillaan. Muuten ihan perus Kevlari-ostot, mutta Allunaatiolta kamat ja Evilstatsilta savu ja tekki. Aalle tosta lähetään, anteeksi rampille itse asiassa kääntyskin. 4 pelaajaa sieltä löytyy, toi poltto tosta odotellaan pois ja varmaan sen jälkeen mennään vauhilla. Näinhän se menee. Leglassa sitten päkkää nopeasti ja ramppi saadaan haltuun. Onkin koko B-saitti hallussa ja pommi kiinni nopeasti ja tuplat haltuun. Hyvät positiot tonne tuplille, niin helpompi pitää hallussa. Sitten Nuki nopeasti pois. Nuki tiputtaa RKP nopeasti ja ottaa vielä Jesteriininkin. Eilessi tuolta rampilta kumminkin työstää hyvin. Mut kumminkin tässä vielä nappaa 2 tappaa ja yllättäen yhtäkkiä kääntyy päälaaleen tää rundi ja Sukukalles voittaa. Hieno tossa kuvakulman fightelin en edes huomannut, että yhtäkkiä kaikki 3
ykään pelaajista olikin kuollut. Eilen se sit otti tärkeät tapot siihen control roomiin ja rundi kääntyskin heillä. Kumminkin pommi saatiin kiinni, niin sieltä ykät forcee tän rundin. Ivilstatsi tuolta yksin koittaa taas Scoutin kanssa pihalta saada jotain aikaiseksi. Eilen sitä kumminkin tää CT-puolen ainoa M4 kun löytyy tuolta pihalta. Millä saadaankin hyvät damaget siihen Ivilstatsi, mutta Ivilstatsikin 14 HPC eilen sen tiputtaa. RKP nappaa sitä ensimmäisen tosta Ningulta, sen jälkeen nukituu painaakin pihalta, tappaa Maini ja Hutin päältä. RKP ja choppaa tiputtaa JP. Everstat siellä nätillä scouttishotilla ottaa Eilessi. Ja Legolas on yksin jäljellä tän ämpärinsä kanssa. Ei saa sitä allunaatiotakaan tiputettua ennen kuin pääsee karkuun ja allunaatio vielä dinkkaa ja viimeistelee Legolas on siihen Hutti. Sitten joutuu varmaan, saattaa jopa forcata tolla loss-bonuksella, ei hirveän hyvät rahat seuraavallakaan rundilla oo. Joten saattaa ostaa. Ja sieltä pistooliosta tuleekin. 357 Dessu ja CZ. Rampilta lähdetään 4 pelaajalla. 4 pelaajalla rampilta päälle. Siitä saadaan ensimmäinen, mutta hattuhyllyltä löytyy yksi, mutta ei nukikaan saa kuin yhden tiputettua ja tää rundi kääntyskin ehkä vähän suukalainen puoleen. Tietysti noi pistoolit nyt 2 löytyy, noin 2 asetta saatiin tuolta talteen, niin jos tätä ei katsota tätä yhtä tuolta Orrelta, niin tää on hyvinkin... Ei ookaan, kun se... Ei melkein nyt pääs ottaa sitä ilmaisen tapon, mutta... Sieltä pelasti kumminkin Bassu ton tilanteen ja... Choppa ottaa 2 muuta. Meinas vähän tipahtaa ekolle toi ykien kierros, mutta hyvin pelastettu sieltä kumminkin. Saadaan se kierros siitä tauluun. Sitten tupla eko A-stäkki. Ykät juoksee suoraan A-stäkkiin, mutta ei se vissiin haittaa, kun tätä tahtia ammutaan ja... Tuleeko jopa puhdas kierros? Kyllä. Ei yhtäkään asetta menetetä ja... Kaikki sukukauden pelaajat tipahtaa. Tietysti Uspeella nyt ei mitään väliä tossa vaiheessa ole, mutta... Jos oltais saatu tehtyä vahinkoa tuohon vastustajan pankkiin, kun Chopaillakin alkaa kertymään tätä rahaa ja melkein 10 000. 10 000 säilössä, niin pitäisi saada toi pysäytettyä kyllä. Sitten Jesteri, niin samalla tavalla kuin viime mapissakin, niin tipahtaa servulta. Nyt kyllä ikävä kyllä se tapahtuu kesken rundi. Harmillinen juttu.
RKP kumminkin tasoittaa rundin tiputtamalla basson tohon ja Legolassa tiputtaa vielä allunaation tohon rampille. Tänne kumminkin kääntää 4 vastaan 3 ton tipahtamisen jälkeen ja eilissäkin varmaan tästä vielä saa statsin tiputettua. Vaikka tosta nyt Destiny tipahtikin, niin Sukukaudet hyvin hoitaa tän kierroksen ja kyllä tää pitäis nyt olla ihan sukukauden kierros. Nukiakin sai ton naatin syliin, niin puolikkaan joutuu tän rundin pelaamaan. Tietysti jos tuossa jollain ajoituksella RKP ja JPT Kids saadaan tiputettua, niin tästä rundista voi vielä tulla jotain, mutta ei. Nuki siitä saa ensimmäisen, mutta JPT Kid treidaa ja rundi sukukalleudella. Hyvin hoidettu rundi, vaikka oma tipahtaakin heti alkuun servolta ja saadaan kumminkin se kierros eikä tällä kertaa hävitä kierrosta sen takia. Mikä ottaa kumminkin timeoutin tässä tuon hävityn kierroksen jälkeen ja kumminkin tuota pankkia löytyy Ykiltä aika paljon noita putkittaisen jälkeen. Sopallakin ja tän noston jälkeen 6 tonnia pankista. Muilla alkaa vähän hiipua, mut kumminkin Suukalleudellakin kuitenkin vähän huonompi osto noin ämpärit mitä sieltä löytyy, niin ei mitkään parhaat näitä aakoita vastaan oo, mut hyvin niillä tähänkin mennessä on pelattu. Hyvät tagit saadaan Legolassa on siitä rampilta. 33 HP jää ainoastaan. Ja silti sinne rampille ei kukaan käännä avukset, jos sinne nyt saadaan toi Legolas tiputettua, niin saatais ramppi haltuun. Pihaakin lähdetään tästä hetken tauon jälkeen kokeilemaan. Evilistä tällä avikallaan koittaa tosta jotain saada aikaiseksi. Näkee siitä savujen reunasta eiles ja siitä ottaa entryn tähän rundiin. Ja sit lähdetäänkin kääntämään tonne pihan suuntaan. Siis kyllä kuullaan nyt tossa mainista, että pihalle mennään vauhilla ja Nuki kumminkin tonne vähän pienellä flankilla lähtee CT pihalle. Flankki voi aika tärkeää osaa esittää tässä erässä. Legolassa kumminkin kuullaan, että tänne tulee, jostain sitä avikka sitä lähtee haastamaan. Legolassa ottaa sieltä 2 vielä noilla 33 HP:lla. Nuki pitää äänet täällä, mikä nyt kostautuu ja siitä menettää henkeä. Choppa kuitenkin RKP saa tosta tiputettua Legolassa ja JPT Kid 2 vastaan 2. Choppa tipahtaa tohon naattiin, täydellinen naatti sieltä saadaan Legolasson toimesta. Legolas hakee sit 4 tappoa tähän kierrokseen, mut
Hävii Allunaatilla. Ja Allunaatio levittää tossa. Hyvä levitys Allunaatiot ja JP ei maha siinä vaiheessa mitään. Ja 10. rundi ykillä. Legolas hyvin yritti tuossa, vaikka se heti alkuun menetti se HP sinne alas asti 3-3, niin sai silti 3 fragia tässä kierroksessa, mut Allunaatio loppujen lopuksi sen vie pois. Sitten joutuu taas ekoamaan. Evilstats ottaa entryn tosta Avikalla pihalle, kumminkin puskee toinen. Anteeksi, jäikin maini, ei puskenut pihaa. Tuonne rampille päin lähtee Allunaatio hiukan kokeilemaan, mutta ottaa nopeasti pakin päälle. Nukit on alas päässyt ja odottelee siellä RKKPtä ja saa sit vielä toisen tapon tähän kierrokseen. Passo tiputtaa vielä tuohon Ventille, Jesteriin ja Hutin päältä. Löytyi viimeinen AM-puolustaja ja JP The Kid 1 jäljellä. Yrittää varmaan jonkun yhden tästä saada, jos sekin auttaa ja saa sen yhden just pois. Basso siitä tipahtaa tolle Dessulle. Pientä vahinkoa tuolla ekoostolla saadaan yksi ase pois, mutta Sopaltakin toi 8 tonniakin vielä löytyy, niin ei ihan hirveästi vielä vaikuta tuohon rahatilanteeseen. Sitten on Sukalle päättynyt tuplabossiosto. Toinen varmaan lähtee rampille ja toinen ulos. Näinhän se on. Eilessi pihalla bossilla ja Legolas on rampilla. Sieltä Evilstats siis spottaa Eilessi ampuu 99 seinän läpi ja Evilstats saa siitä entry. Siinä käy Eilessillä kyllä todella huono tuuri, että kilahtaa siitä seinän läpi ja 99 damage. Saattaa hieman harmittaa jälkikäteen kun sen näkee. Ja Evilstats tällä yhdellä HP:lla haastaa vielä ton rampinkin ja ottaa sit vielä toisenkin bossin pois ja Basso ja Nukineilla AK:illa vielä hoitaa 2 kaveria pois. JP teki jälleen 1 vastaan 5 tilanteessa. JP ottaa sit ensimmäisen, mutta ottaa toisenkin, mut rundin lopputulokseen se ei tule vaikuttamaan. Rundi olisi voinut olla aivan eri, jos Evilstats se ois jäänyt jo siinä heti rundia alkuun, mut se on just jossittelu, et ei jäänyt ja Evilstats voitti sen duelin, niin rundi kääntyis ykillä. Kumminkin 3 asetta tosta menetetään, mutta rundi voitetaan, niin ei se varmaan hirveästi haittaa. Itse Sukukallet ottaa timeoutin, kun pakko voittaa. 4 ottelupalloa tässä ykillä ois edessä. Sieltä olisi aikamoiset taktiikat tulla kyllä nyt Sukukalleuksilta, kun 4 rundia täytyy voittaa ja mitäs tossa? Viimeisestä 7 rundista voitettu 1. Aina pitää uskoa. Siitä saada aikalisä päätökseen ja 21. rundi alkamaan.
Ykät on yhden rundin päästä 14 divarin voittamisesta. Sitten lähtee sukulat koittaa tätä Ykien taktiikkaa, tai mikä heillä oli tossa CT-puolella, että yksi lähtee suoraan tonne Secrettiin. Basso tietenkin on tähän omaan pelauksensa hereillä. Kattelee sitä Secrettia ja heittää savun sinne. Nyt on ajoituksesta kiinnittää Evilstatsin spotti. Pääsee siitä elossa pois ja Jesterini 8 HP. Alunatio lähtee tän ramppiin kokeilemaan, mutta Legolas on hereillä. Voittaa ton duelin. Evilstassi voittaa Jesterinin pihalta pislalla. Punuki tiputtaa tuohon hutiin päälle vielä yhden ja sit Secretistä JP yllättää. Passo kuitenkin tuolla Molotovilla tiputtaa Eilessi ja Punuki saa infot, että siellä Hellistä vielä yksi löytyy, mutta Legolas spotti voi olla. No ei oo paha, kun Choppa sen voittaa ja 3-1. Ykät on yhden tapon päässä 14 divarin voitosta. 1 tappo. Siitä taisi Choppa vielä spotata, että siellä on yksi pelaaja. JP tipahtaa siihen Basson one-tappiin ja Ykät on 14 divarin voittajat. (13-8). 6-6 halfin jälkeen hävitään 2 rundia. Ei paljon siinä katsella, että mitäs tapahtuu. Niin, 0-2. Ykät voittaa tän matsin. Ei paljon kyseltävää jättänyt tuohon Tero-puolelle Nukessa, että aika yksipuolista tekemistä siinä. Ei minkäännäköistä vastusta ollut loppujen lopuksi sitten Sukukalloksia tuossa CT-puolella. Olisi tuossa vielä noista statseja katsella finaalista ja ensimmäisessä kartassa tosiaan pelattiin se jatkoaika, 16-14 Ykät voitti, eli tosi tiukka kartta. Legolassallakin 27, Bassolla 27 tappoa, Chopallakin 26 ja 7 pelaajaa yli 20 kerrassa, eli kyllä siinä kaikki parhaansa yritti ja Ykät lopulta se voitti. Ja tässä Nukessa niin Nuki 23 ja JPTkin 23. Vähän vähemmän tappoja tietysti, kun ei niin paljon rundeja pelattu. 8-13 päättyi se. Ja täten Ykät kruunataan 14 divarin voittajaksi. Isot onnittelut sinne kaikille YIKN pelaajille ja Sukukaloille kanssa. Onnittelut finaalin pääsen, mutta ei nyt ihan riittänyt voittoa. Mä kiittelen tässä vaiheessa kans striimistä kaikki katsojat ja kahtella sitten seuraavia finaaleja huomenna. Onnittelut Ykän pelaajille vielä lopuksi ja seuraavaan kertaan.